Tylsintymättä ja toivottaa hyvää alkanutta perjantai-iltaa. Sitä on kerran vuoteen terveen näköinen, kun käy 20 asteen pakkasessa kolaamassa vähän pihaa. Joo, Hani siinä kävi pyörähtämässä. Tuli tuo etupiha, tuo parkkispuoli kolattu tuossa aikaisemmin tällä viikolla, olikohan keskiviikko. Ja nyt sitten tuli tuo ihan tuo pihan puoli, missä niinku tämä kesällä grillaus tapahtuu ja muut rentouttavat aktiviteetit, niin voin sanoa, että siinä oli aika korkea läjä, valehtelematta semmoinen 60-70 cm lunta kasassa. Sen takia kolasin tänään, koska kasvattaisiin pakkasta ja maanantaina on yksi aste, niin olisi varmaan ollut jonkin verran raskaampaa. Sitten sen takia mennäänkin erikoiseen maailmaan, koska ollaan erikoisia hommia tehty tänään täällä Etelä-Suomessa. Viime vuonna ei tarvinnut kertaakaan kollata. En mä eksä siitä ne päin. Tämmönen Lahden erikoinen löytyy. Mä just oikein piti tuossa katsoa noin mun videot läpi, että onko tämmöistä Lahden erikoista maistanut, mutta siellä oli, oliko sitä paljalle ja tuommoista erikoisempaa. Tätä se siis erikoinen, joo. No mutta mitäs tää sanoo? Täyteläinen ja pehmeä juhlavuoden täysmallasolut. Lahden erikoisjuhlaa vuonna 1930 myyntiin lasketun merkin 90-vuotisen taipaleen kunniaksi pantu suodattamaton laagerolut. Vaalean kullankeltainen, pehmeän pyöreä ja tavattoman maukas. Aina on aihetta juhlaa. No kyllä tämmöisen kolamisen jälkeen. Joo, tänään oli muuten vielä makkaraperunat siihen päälle. Se oli semmoinen oikein mukava rentouttava ruoka. Ja nyt kun tässä sauna rupeaa lämpeneen, niin voin sanoa, että alkaa mukavasti rentoutumaan. Joo, mitäs tää sisältää? Humalaa ja vettä ja ohramallasta. Perinteinen kunnon erikoislaager A-olut 5,5%. Humalana on Opala ja Villa Mette. Ja tässä on EBU ja 18 ja tarjolla lämpötila on kylmä 4-6, EBC 9. Jes, valmistettu Lahdessa. Katsotaan päivässä. Se olikin mitä hauska juttu, se minulla viime perjantaina, mistä tein sen makutesti, missä katsoin, että onko se pullotus vai tämä Tompuri Brewery. Ja niillä oli tämä, oliko se, mikäs laageri se nyt ollut? Se ei ollut kylmäsavulaageri, vaan se oli tää pilssi. Niin kyllä ne oli vieläkin vanhana siellä S-Marketin hyllyllä. Ja nyt sanoin siitä myyjälle, että sopisiko millään, että tarkistaisit, että onko tämä pullotuspäivä. Mä huomasin siinä aikaisemmin, että siellä oli menossa toukokuussa tänä vuonna. Siitä hiffasin, että kyllä nyt oli päiväys. Niin sanoin sitten, että joo. On hyllytetty väärin, että siellä oli vähän niinku tuoreempaa tavaraa sitten laitettu väärässä järjestyksessä. Joka tapauksessa niin sai sitten uuden semmoisen. En viittinyt sitä tähän makutestiin, että olisiko yhtä huono kuin sekin, mutta maistetaan nyt tätä Lahden erikois A Lager olutta. Otetaan tuosta tölkistä ensimmäinen. Sievaisu. On se hyvä. Tässä on kans jotain tämmöstä hedelmäistä. Ai vitsi, miten hyvä ollut. Täyteläinen ja pehmeä. Vaikka kuinka sanotaan, että pienpanimot on kivoja ja tällä lailla. Ja ne on kasvanut hirveästi erikoisoluet ja tämmöiset muutenkin. Niin kyllähän Hartwall osaa tehdä myös hyviä oluita. Vaikka on isopo, niin kyllä niillä on hyviä. Ja tässä on niinku oikeasti. Odotas toinen. Semmoinen kuin laagerin pitää olla. Maukas, täyteläinen. Tässä on vielä semmoinen kiva pikku hedelmäisyys. Tekee hetkellisesti kivan pirtsakan vaahdon siihen ihan väriltäänkin, mitä lupaa. Läpi kuultava, kullan keltainen.
Joo. Ensimmäinen huikka oli, se oli kyllä niin säväytys. Yleensä joutuu vähän toisella vähän hakemaan, että mitäs tää on. Ja toteamaan yleensä tokalla, että onko se hyvä vai huono maku vai paranneeko se vai meneekö se huonommaksi. Tässä tasaisesti pysyy. Taas kyllä haistella. Tässä on hedelmäinen tuoksukin kyllä. Hedelmäisyys tuoksuu. Ilmeisen tämmönen opal humala, kun se tässä nyt sitten on se vai maltaat, kun tässä tempoa, mutta todella hyvä laager on ollut. Suosittelen ostamaan. Kyllä kyllä Lahdessa osataan. No joo. Tehdään semmonen juttu, että mä annan tänne 4,5/5. Jos tässä olisi yksi asia, mikä sitä toimisi todella hyvin, niin ribsit. Niin ripsien kanssa taisi 5/5. Ei pistetä liikaa sitä suuhun nyt, kun nyt on sen verran poikki tuosta kolaamisesta. Niin jonne se pikkuhiljaa tuossa pois odotetaan, että sauna lämpenee ja makkarakin tuolla kypsyy. Poikasta halusin minä, jos ei niin paljon makkaraperunoita, että jääkö tänään makkaraa syödä iltapalaisi, mutta tuossahan tuo pyörii. Ja pistetään tänään laulu rakkaudelle pyörimään. Siellä oli vieraana Jari Sarasvuo. Siinä onkin sitten erikoinen kaveri. No ei siitä sen enempää. Ei muuta kuin oikein hyvää jatkoa, perjantai-illan jatkoa varsinkin. Voi tätä videota, no en mä nyt eksä sanoa, että voi jakaa, kuka tätä jakaisi. En minä itekään jää näitä videoita. No, morjes.